Moikka! Tänään mä ajattelin kuvata teille veneen esittelyvideon. Mä ostin noin kuukausi takaperin Monterey 289 SC. Ja mä laitoinkin sitä silloin Instagramiin kuvan, niin monet teistä on nähnyt pintapuolin vähän miltä se näyttää. Nyt mä ajattelin kuvata sisältä ja kertoa teille mahdollisimman kattavasti, minkälainen vene on kyseessä. Tykkää tästä videosta, hei, jos sä tykkäät käydä merellä, jos sä tykkäät veneillä, nimittäin se on mun ihan uusi lemppäriharrastus. Ja mä ajattelin mahdollisimman paljon tänä kesänä kuvata videoita just maideita saaresta veneeltä joka puolelta, niin laittakaa kommentteja, jos haluaisitte semmosia. Ja mahdollisimman pian yritetään nyt kuvata Markukselle toi video, että se on 24H-veneessä yksin tai kaverin kanssa 24H, nimittäin se odottaa sitä ihan super paljon. Ja suoraan videon pariin. Me ollaan mietitty, että me hommattais ehkä nytten talveksi, kun tää vene menee tonne halliin, niin tänne semmoset puulattia. Mä en oo ihan varma, mikä se on. Joku synteettinen... Semmonen jäljitelmä, komposiittitiikkiä. Joo, niin semmonen vois sopii, tai kommentoikaa, sopisiko semmonen tähän, varsinkin tonne laudalle sopisi sitten tähän. Ja me ollaan mietitty sitä väriä, että oisko se harmaa vai oisko se tommonen niinku puun värinen. Jesse sanoi, että veneen esittelyyn kuuluu myös konehuoneen näyttäminen, niin tässä nyt sitten näkyy meidän konehuone. Siinä on kaksi moottoria, molemmissa on 300 heppää. Sitten mä tunnistan tuon punaisen vaahtosammuttimen, mitä on muuta sitten en täältä. Nyt ihan hieman. Tässä on kanssa kaksi nukkumapaikkaa. Tän saa nostettua, kun lähtee liikkeelle, niin tässä tulee nojatuoli. Keinutuoli. Mut joo, tästä tulee siis noja. Ja sitten saa laskettua, tähän mahtuu kaksi nukkumaan. Ja tähän tulee tämmönen kupu päälle, niin tässä on oikeastaan ihan hyväkin nukkua. Lisäksi tästä saa toisen nukkumapaikan. Tää vedetään täältä ulos, niin tää aukeaa koko penkki. Niin siihen mahtuu kanssa nukkumaan yksi tai kaksi ihmistä. Ja sitten meillä on täällä alhaalla aika iso säilytys, tuommoinen tila, missä meillä on kaikki pelastusliivit ja kaikki työkalut ja mitä muuta. Tässä meillä on vesipiste. Kutsumattomien vieraiden varalta meillä on tämmöinen iso portti tässä näin, niin ei varmaan pääse sisään sitten tänne veneeseen. Ja tuolla meillä on myös suvi. Ja kato, ne pitää jotain kilpailua. Oho, mitäkään! Eli meidän piti näyttää tässä teille, että me lasketaan uimaportaat, kun pojat menee uimaan, mutta tota niin hyvä, just noin. Minne se osu? Nenä ja polvea. Nenä ja polvea. Voi ei. Huijari! Oliko kylmää? No eikä oo, nyt on heinäkuu, kesä. No niin, tervetuloa meidän kajuttaan. We'll be right back.
Meillä ignoroikaa nämä kokonaan täältä. Meillä löytyy myös trippiä. Mut joo, tää on tosi kiva pieni jääkaappi. Täällä on myös tämmönen pieni pakastinosasto, niin saa jätkiä sun muuta tuotua tänne. Ja tää on ihan sopivan kokoinen mun mielestä. No niin, jääkaapin lisäksi meillä löytyy täältä hella. Ja tässä mä ajattelin koko kesän kokata meille ihania ruokia. Sen kun mä näkisin. Okei, ollaan rehellisiä. Mä en ole käyttänyt tätä hellaa vielä kertaakaan, mutta toinen tosi hyvä ominaisuus on se, että täällä on mikro ja se on oikeasti tosi tärkeä. Nimittäin tällä pystyy lämmittämään kaikki ruuat, jos on reissussa, niin tää on ihan sika hyvä. Ja sitten täällä meillä on vielä tämmönen maustehylly, jonka mä voisin esitellä teille. Tänne mahtuu kaikki, tää on hyvä, kun tässä on kiinike, niin ei aukea vauhdissa. Niin voi erilaisia mausteita tuoda tuonne, kuten nää noin. Oho. Täytyypä hakea. Joo, ja sitten me tuotiin tää Dolce Guston kahvinkeitin, mitä me saatiin mun siskolta synttärilahjaksi tänne veneeseen. Tuo on ihan parasta, kun herää aamulla, niin pääsee ottaa täältä. Voi valita, ottaako mokkaa, eudelattea, kaakaota tai cappuccinoa. Yksi tosi kiva ominaisuus tässä veneessä on se, että täällä on telkkari, niin voi katsoa, jos lähtee pidemmälle reissulle iltaisin, kun tekee tästä sohvasta. Mä näytän teille kohta, minkä näköinen tästä tulee. Niin vuoteen, niin voi katsoa sitten Netflixiä ja ohjelmia. Tältä näyttää, kun avaa tämän sohvan, eli tästä tulee tämmönen ihan reilun kokoinen parisänky. Mä tykkään tosi paljon, me vaihdettiin. Tässä veneessä oli siis aikaisemmin semmonen sininen ruudullinen kangas, tää yläosa, tää kaari. Ja sitten nämä osat oli beigeä nahkaa, niin me verhoiltiin nämä uudestaan ja otettiin tämmönen valkoinen nahka tähän tilalle. Ja mä tykkään tästä itse asiassa paljon enemmän, koska tää tuo paljon enemmän valoisuutta tänne veneeseen, niin tää on kyllä tosi kiva. Tässä on myös tosi kiva se, että tässä on kattoluukku, niin saa raitista ilmaa. Ja jos... ja onneksi sen saa myös kiinni, jos haluaa. Vähän... Hei hei. Onko siellä lämmin? Juu. Juu. Otatteko te aurinkoa? Juu. Juu. Niin, sitä oli sanomassa, että tuossa pystyy myös nukuttaa ikkunaakin, koska meillä on tuossa hyttysen suojaverkko, niin ei tule hyttysiä tänne. Mut sit jos on tosi lämmin päivä, niin täällä veneessä löytyy myös ilmastointi, mikä on ihan superhyvä, niin saa viilennettyä sit koko veneen. Tässä on Markuksen nukkumapaikka. Mun mielestä on kans ihan sopivan kokonen. Tässä on itse asiassa nukkunut mun sisko ja sen mies viimeeksi. Ne mahtui ihan hyvin nukkumaan täällä. Täällä on Markukselle tommonen pieni lukulamppu. Sitten on pistokkeet, niin voi ladata kännykkää. Tuolla takana on tommonen verkko, niin voi sitten laittaa matkapuhelimet ja kaikki sinne, niin säilyy sitten tallessa. Lisäksi tässä on siellä tämmönen pieni säilytystila. Ja täällä on vielä erillinen kaappi, missä voi pitää tavaroita. Säilytystilaa meillä löytyy kaikkien näiden penkkien alta ja siellä me säilytetään tällä hetkellä liivejä ja sitten meillä on petivaatteita siellä. Täällä ollaan kyllä niin sosiaalisia, että oikein kyljet vastakkain molemmat omilla ruuduilla. Yllättävän hyvää Karjalan piirakkaa cheddarjuustolla kannattaa testata, jos et ole maistunut. Mä just tässä lämmittelen pojille välipalaa. Noin, ja sitten vielä laittakaa lauma tai makkara päälle, niin tulee kyllä semmoinen gourmet ateria, että 5/5. Tuossa on ensimmäiselle. Meillä on täällä veneessä 2 suihkua. Meillä on tuolla perällä 1 suihku, josta saa merivettä. Ja sitten meillä on täällä vessassa toinen suihku, että pääsee ihan puhtaalla vetellä pesemään. Yksi miinuspuoli tässä vessassa, tai ehkä jopa ainoa miinuspuoli tässä vessassa, oli se, että täällä ei ole minkäänlaista koukkutilaa laitettu pyyhkeille, niin me käytiin Bauhausista ostaa Jessen kanssa tämmönen teipattava naulakko. Oli tosi kätevä, tämä maksoi vaan, oliko tämä edessä 10 €? Joku 10 €. Nyt saadaan ainakin pyyhkeet roikkumaan vähän siistimmin tänne. Jes, siinä oli meidän veneen esittelyvideo. Toivottavasti mä nyt mahdollisimman kattavasti selitin ja esitin kaikki. Jos teillä on jotain kysymyksiä, laittakaa ihmeessä tuohon kommenttiboksiin, niin mä yritän vastata niihin mahdollisuuksien mukaan. Mut hei, ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!